Hafkes. Hefetzuk. Hafkes ja Hafkes laittaa sitten ensimmäisen pyyrin tässä ottelussa ja melkoisella rannarilla laittaa se maalivahti Tolianteri selän taakse. Nätti nosto vasempaa ylätölkkää. Hieno nousu, rauhallisesti katto mihin laittaa ja sitten laittaa kun rupesi tila loppuu kesken. Upea maali ja hieno Börsä Hefetzukilta laittoi ihan kahvipullalle kyllä Tolianteri tässä tilanteessa. Ja toi on vaikea paikka kun mietitään, että sieltä on tullut veskari aloittaa nyt vasta tässä vaiheessa kauden vielä tämmöiseen kärkikamppailuun. Veikkaa, että siellä on pientä hermostumista Tolianterilla. Saattaa vähän kädet täristä, mutta hienosti Hefetzukki pisti kun tilanteen sai upea maali. Siitä on nyt sitten, kyllä tuomari näyttää, että kiekko pilkulle ja rangaistuslaukaus tästä tulee nyt sitten. Nyt olisi sitten hyvä aika laittaa kiekko häkkiä 2-1 tilanne siinä. Pääsee Samppi koittamaan rangaistuslaukausta. Mitä tekee? Kasuri siirtää itsensä kiekko edestä pois ja Sampille helppo työ laittaa kiekko häkkiä. Hieno pyyri Sampilta ja nostetaan tässä vaiheessa vielä esille Ohivedon kasuri maalissa, niin torjuntaprossa 89,04 eli kova veskari siellä on kyseessä ja väisti nyt kiekko edestä pois ja hieno Börsä. Nyt saadaan matsiin vähän lisää puntaa. Aloitusvoitto Hafkesilta, nyt sitten vähän meidän sössiä siinä omalla sinisellä tuon kiekon. Torspo joukkueelle ei onnistu, sillä Lemaa pääsee aivan varkaan sinne ja nyt se pomppii sitten. Lemaa häkki, josta se nyt sitten pomppii. Kiekko häkis. Hyvää yrittämistä Tolianterilta, oikein hieno seivi. Se pomppi sit vissiin pakin takasta maaliin, kun yritti ohjaa vaan ottaa kiekkoa haltuun ja lähteä sitten muille urille. Mutta nämä on näitä pomppuja ja nyt pomppii Ohivedolle ja ei maha mitään. Kiekko Hefetzukille. Lemak. Vasen laituri siellä oikeassa laidassa tällä hetkellä. Tuo se maali eteen Hefetzuk ja Hefetzuk rankoo sitten. Kun tuosta paikasta pääsee Hefe laukamaan, niin kyllä se menee ja läheltä tarkasti. Perkki siellä käytössä näkee. Joo ja kyllä tuolla Perkillä tuosta paikkaa ei siinä paljon Tolianterille säässiä jäänyt. Ehkä vähän onnekaskin syöttö, pomppi, mutta lapaa tuli ja hieno viimeistä. 5-4 vastaan 50 sekuntia vielä rangaistusta jäljellä. Planet Riidellä Lord Feder. Peto lähtee ja Samppihan se siellä on, ketä mailla laittaa väliin ja ohittaa sitten tämän melkoisen maagisen kassurin. Valta yrittämistä. Kyllä, oliko sitten Big Dipperi käytössä vai ei, mutta tää on hyvä nähdä tää, että lähdetään viivan läheisyydestä yrittää ja sieltä sitten ohjurilla sisään ja kasuri on tosiaan yllätetty hyvin vahva veskari. Maali taakse Hafkes. Hefetzuk, nyt tulee nopealla Hefe. Mitä tekee Hefe? Ei mene vielä maalin lähellä. On kyllä sitten loistava paikka Hefellä. Näytti jo siltä, että se menee sinne. Lemak, veto lähtee. Hefe ja Hefe pistää sitä jatkopalasta. Toisen maalin tähän ehtoonsa. Ja Kyllä nyt oli sen verran painetta. Kyllä, sen verran painetta ja pommia, että toi oli vähän kuin väkisinkin jonkun täytyy jo mennä. Ja pomppi siihen eteen ja hienosti loppuun pelattu tilanne ja ei mitään. Siitä hieno ylivoimaali.